Tapio Kulmala on meidän tuttu hallituksen jäsen. Hän on toiminut aikanaan ansiokkaasti monta vuotta. Hän puhuu aiheesta aaltorakenteisten hiukkasten maailma versus diskreettisten pistemäisten hiukkasten maailma, ainakin noin suunnilleen. Joo, kyllä se ihan oikein meni, niin kuin olisin kirjoittanut. Joo. Ole hyvä. Joo, kiitos vaan. Ja tosiaan mä olen Tapio Kulmala ja ollut suurin piirtein 9 vuotta seuran jäsen. Ja tämä on nyt mun toinen esitelmäkertani. Edellinen oli noin 6 vuotta sitten. Ja tosiaan tässä otsikkona on aaltorakenteisten hiukkasten maailma versus diskreettien pistemäisten hiukkasten maailma. Ja mä nyt tuossa pikkusen tarkentaisin tuota pistemäinen sanaa, että voisin mieluummin sanoa, että ääritapauksessa lähes pistemäiseksi approksimoitu, koska täysin pistemäistä oliota ei tietenkään voi olla fysikaalisessa maailmassa. Mutta ihan lyhentämisen vuoksi niin käytin tuommoista ilmaisua kuin pistemäinen. No sitten, minun ihan alun perin tarkoitus vetää tämä esitys 45 minuutin aikana, ja siitä vielä sitten ehkä 10 minuuttia olisi pitänyt varata keskusteluun, joten minä alun perin olen tämän esitelmän pidon harjoitellut sillä tavalla, että puhuisin monologina 35 minuuttia ja sen jälkeen sitten siirrytään keskustelemaan aiheesta, mutta nyt, koska minulla on enemmän aikaa, niin periaatteessa koko ilta, niin karkeasti voisi sanoa, että pidän semmoisen noin 45 minuutin monologin ja sitten se loppuaika jää sitten tälle keskustelulle. Ja nyt ihan ensimmäisenä taustaa ja motivaatiota tälle tutkimukselle. Elektroni on keskeinen toimija sähkömagnetiikassa ja fysiikassa yleisestikin, kuten tiedämme. Modernin eli nykyfysiikan viitekehyksessä elektroni on olio, jota ympäröi tyhjiöksi kutsuttu tila. Elektronille ei ole määritelty erityistä vuorovaikutusmekanismia. Tuo vuorovaikutusmekanismin puuttuminen on korvattu kuvaamalla vuorovaikutusten havaittavia tuloksia matemaattisten, osin kokemusperäisten lausekkeiden avulla ja turvautumalla kentän käsitteeseen. Esimerkkinä ovat sähkömagneettisia ilmiöitä kuvaavat Maxwellin kenttäyhtälöt ja mikroskooppisen tason ilmiöiden kuvauksessa käytetyt kvanttielektrodynamiikan lähestymistavat, kuten Feynman-diagrammit. Mysteereiksi jäävät ilmiöt, kuten elektronin spinin ja varauksen synty. Elektronilta puuttuvan vuorovaikutusmekanismin löytämiseksi vuoden 1985 paikkeilla amerikkalainen yöeläkkeellä oleva fysiikan professori Milo Wolf ja australialainen tutkija Chris Hawkins alkoivat toisistaan alun perin tietämättä kehittämään konseptia, josta he käyttivät jatkossa nimitystä Wave Structure of Matter, eli lyhennettynä VSM. VSM-konseptissa elektroni syntyy avaruudessa etenevien pitkistäisten skalaaristen kvanttiaaltojen resonanssina siten, että kyseiseen hiukkaseen saapuva in-aalto ja sieltä poistuva out-aalto muodostavat seisovien aaltojen rakenteen. Seuraavassa esityksessä tutustutaan kyseiseen aaltorakenteisen elektroniin ja demonstroidaan, miten tuo aaltorakenne synnyttää alkeishiukkasille vuorovaikutusmekanismin, joka puolestaan mahdollistaa hiukkasten väliset sähkömagneettiset ilmiöt sekä gravitaatio- ja inerttiavoimat. Myös elektronin spin ja varaus saavat selityksen. No tässä vaiheessa huomautan, että kvanttiaaltojen synty ja eteneminen valonnopeudella C edellyttävät, että avaruus on oltava väliaine. Avaruus ei siis ole niin sanotusti tyhjä hiukkasten välissäkään. Tästä tyhjän avaruuden ongelmasta pidin syyskuussa 2012 luonnon filosofian seurassa esitelmän otsikolla Tyhjön olemus. Käytän tuosta avaruuden väliaineesta myös nimitystä eetteri. Korostan kuitenkin sitä, että nyt ei ole kyse 1800-luvulla sen ajan tarpeisiin kehitetystä valoeetterikonseptista.
rinnastaisin tätä etteriä lähinnä sellaisiin käsitteisiin kuin pimeä aine tai Higgsin kenttä. Voitaisiin puhua myös rakenteettomasta aineesta, joka puolestaan tarjoaa raaka-aineen rakenteellisille hiukkasille, kuten elektronit, protonit, neutronit ja niistä koostuvat atomit, molekyylit ja muut suuremmat rakenteet. Olen tarkastellut eetterihypoteesiani perusteellisemmin kirjoituksessani otsikolla Postulating Ether as Source for Particles and Minimum for Waves. Se on vuodelta 2013, käsittää kaikkia 39 sivua. Tuo kirjoitus on ollut näytillä myös luonnonfilosofian seura Facebook-sivulla maaliskuusta 2018. Olen käyttänyt tuon kirjoituksen materiaalia myös tämän esitelmän rakentamiseen. No nyt ihan tässä vaiheessa ajattelin esittää tuommoisen yhden analogian. Kuvitellaan myrskyävä meri. Meren vesi edustaa ikään kuin eetteriä, meren aallot edustavat kvanttiaaltoja ja vaahtopäät edustavat näkyvää ainetta eli hiukkasia. No sitten tuosta, jaa, pistetäänpäs näkyviin. Että näkyy vähän missä mennään. Tuo toisten myöhemmin englanninkielistäkin tekstiä, mutta kun mä ajattelin tämä suomenkielinen teksti, on hyvä olla näkyvissä. Sitten. No niin. Eli esityksen jatko olisi siten, että aluksi tarkastellaan aaltorakenteista elektronia, eli niin sanottua VSM-konseptia. Sitten aaltorakenteisen elektronin käyttäytyminen vuorovaikutustilanteissa A sähkömagneettisen aallon kanssa, B gravitaatio kautta inertiatilanteissa. Sitten etsitään hieman synergiaa Dynamic Universe eli DU-mallin kanssa. Lopuksi yhteenvedonomaisesti katsotaan vertailutaulukkoa aaltorakenteisen hiukkasen maailma versus riskeetin ja ääritapauksessa lähes pistemäiseksi approximoiden hiukkasen maailma. No sitten, mennäänpäs katsomaan sitä VSM-konseptin elektroonia. Menikö? Juu, saa mennä tyhjää välillä. Tuliko mitään nyt? No niin. Joo, siellä se on. No niin. Eli VSM-konseptin hiukkasilla, eli tässä tapauksessa elektronilla on kuvan mukainen sivuilmainen rakenne. Eli siis se on pallomainen rakenne. Ja in-aalto saapuu universumista hiukkaseen. Aalto kiertyy hiukkasen aaltokeskiötä kohti ja lähtee sitten kiertymään sieltä ulospäin muuttuen lopulta out-aalloksi, joka poistuu universumiin. Aaltokeskiö on sipulimaisen rakenteen tiheen keskialue, joka on kooltaan varsin pieni, halka sitä ehkä luokkaa 10-15 metriä. No, aaltokeskiön tiivis rakenne on omiaan selittämään, miksi elektroonia on voitu kuvata lähes pistemäiseksi lokalisoituneena oliona ennen aaltohiukkasdualismin käyttöönottoa noin 100 vuotta sitten. Kaikkiaan tämä kvanttiaalto tekee hiukkasen sisällä kaksi kierrosta, synnyttäen näin hiukkaselle pallomaisen seisovan aaltorakenteen. Pituudeltaan tuo kiertomatka hiukkassa vastaa yhtä kvanttiaalon aallon pituutta. Tämä aaltojen kiertoliike saa aikaan elektronin sen mystisen spin-ilmiön. Samalla syntyy myös hiukkasen varaus plus miinus e, jonka etumerkki riippuu siitä, onko in-aallon amplituudi aaltokeskiössä positiivinen vai negatiivinen. Positiivisesti varattua elektronia kutsutaan positroniksi, kuten tiedämme. No, aallon amplituudiksi aaltokeskiössä on luontavaa määritellä alkeshiukkasen e-suuruinen alkeisvarauksen e-suuruuden arvo. Elektronin varausta esittää siten aallon negatiivinen amplituudi miinus e. Erityistä varausainetta ei sitten tarvita alkeishiukkasten sähköisten ominaisuuksien kuvaamiseen. No, sipulikuvan alla on esitetty seisovan aallon kuvio, eli resonanssi. Ja sitten mennäänpäs toiseen vähän yksityiskohtaisempaan kuvaan. Siis sama asia, mutta tämä on vähän yksityiskohtaisempi. No niin. No niin. No, tässä toisessa kuvassa näkyy aaltojen amplituudin yksityiskohtaisempi esitys.
Verho käyrineen. Huomattakoon, että kulompiin potentiaalille ominainen 1/R-riippuvuus, tässä tapauksessa amplituudin aaltokeskiössä saa kuitenkin äärisen arvon, mikä vastaa havaintoja. Ja tämä R on tuossa sitten tuo etäisyys sieltä aaltokeskiöstä. Eli mielenkiintoista tässä on se, että tuo aallon amplituudi ei missään vaiheessa hyppää äärettömään. Tuo verhokäyrähän on tietysti tämä 1/R-käyrä, joka sitten jossakin sillä nollan paikalla niin menee äärettömään. Ja nyt sitten kvanttialat, eti nämä vapaassa tilassa valonnopeilla C. Niiden taajuus on elektronin Compton taajuus, eli F on mc toiseen kautta H, missä M on elektronin massa ja H on Planckin vakio. Aallon pituus on vastaavasti elektronin Compton aallon pituus, eli noin 2,43 kertaa 10 potenssiin minus 12 metriä. Kuvassa näkyvä de Broglie aallon pituus, eli H kautta mv, ilmentää kahden hiukkasen välistä Dopplerin myötä silloin, kun hiukkaset liikkuvat toisissa näiden nopeudella v. Ja sitten mennäänpäs eteenpäin. No, täällä on englanninkielistä tekstiä, mutta minähän selostan tämän kuitenkin suomeksi. No niin. Eli VSM-konsepti liittyy kolme keskeistä periaatetta. Periaate 1 on aaltoyhtälö, ja tässä tuo A on aallon amplituudi, ja tuohon sinänsä on muodollisesti aika tyypillinen, fysiikassa aika tyypillinen differentiaaliyhtälö. No, tuolla aaltoyhtälöllä on kaksi ratkaisua, in aalto ja out aalto, kuten edelleen jo kerrottiin. Ja tuosta aallon amplituudin laskeesta, niin siitähän näkyy, että siinä on ensin tuo kerroin 1.R, eli se aalto vain menee, kun menetään kauemmaksi aaltokeskiöstä. Ja sitten siellä on tyypillisesti ajasta riippuva osa tuo omega t, ja sitten on paikasta riippuva osa k kertaa r, ja tuossa on tuo k kuvaa niin sanottua aaltolukuvektoria, ja r on tietenkin etäisyys. No sitten, on tuo periaate 2. Eli avaruuden tiheys, eli englanniksi space density. Kyllä se sieltä näkyy. Ja, no niin, oletetaan, että tarkastettavassa avaruuden pisteessä sijaitsee hiukkanen, ja tässä tapauksessa elektroni. Elektronin tiheyttä, eli energiaa, sitten seuraava lauseke, joka on vakio kertaa neljäsumma, eli tuo sum ja jotakin. Eli siellä tuo amp n edustaa etäisyydellä rn sijaitsevan hiukkasen amplituudia. Ja yhtälön oikealla puolella oleva mc toiseen on siis elektronille universumista tulevien kvanttiaaltojen avulla aikaansaatu lepomassaa vastaava energia, joka on yhtä kuin Planckin vakio h kertaa Compton taajuus f. Keskeistä on siis, että hiukkasen energian ja tiheyden synnyttävät kaikista muista universumin hiukkasista tulevat kvanttiaalot. VSM-konseptissa tämä ominaisuus on tutkittu niin sanotun Machin periaatteen ilmentymäksi. Ja sitten on vielä periaate 3. Eli minimiamplituudin periaate, eli lyhennettynä MAP. Ja ajatuksena tässä on, että kussakin avaruuden pisteessä, siis missä tahansa pisteessä, ja mä nyt ymmärrän tämän niin, että semmoinen piste, missä nyt ei juuri saatu olemaan hiukkasta, mutta joku muu avaruuden piste, niin kussakin avaruuden pisteessä aaltojen kokonaisamplituudi pyrkii minimoitumaan. Esimerkiksi vastakkaisen etumerkin omaavat hiukkaset, eli varaukset, pyrkivät liikkumaan toisiaan kohti,
vastaavasti samanmerkiset varaukset tarkoittavat toisiaan. Toinen esimerkki on niin sanottu Paulin keltosääntö, eli kaksi identistä hiukkasta ei voi mittaa samaa tilaa. No niin. Siinä oli nämä kolme periaatetta. Mennäänpäs katsomaan näitä vuorovaikutusilmiöitä. Se on. Eli siirrytään nyt tarkastelemaan elektronin vuorovaikutusta sähkömagneettisen aallon kanssa, eli niin sanottua Faraday-induktiota. Kuvassa radiolähettimen vaihtovirta kiihdyttää antennilangassa olevaa aaltorakenteista elektronia. Elektronista lähtevän kvanttiaaltoon, eli out-aaltoon, syntyy nyt poikittainen modulaatio, eli sähkömagneettinen aalto. Eli nyt päästiin sitten vihdoin tähän sähkömagneettiseen aaltoon, eli miten se tässä viitekehyksessä syntyy. Ja kun tuo poikittainen aalto iskeytyy toisen elektronin, niin sen in- ja out-aaltojen taajuuksien tasapaino häiriintyy. Ja eli täällä on se toinen elektroni. Ja tasapainon palauttamiseksi kyseinen elektroni lähtee kiihtyvään liikkeeseen. Se ikään kuin kierrättää sivusuunnassa. No tässä tapauksessa kyllä pystysuunnassa, koska tämä antenni näyttää olevan pystypolaroitu. Jos tuo elektroni sijaitsisi radiovastaanottimen antennilangassa, niin meillä olisi käytettävissä radiosignaalien lähetin kautta vastaanottilaitteisto. Kuvassa näkyy, miten avaruuden väliaineen, eli etterin paikallinen tiheys Vx, muuttuu sähkömagneettisen aallon vaikutuksesta. Kuvassa on esitetty myös gravitaatiopotentiaalin vaikutus tiheyteen. Se näkyy kuvaajan Vx lievänä kalteuvuutena maan tai muun muassa keskuksen läheisyydessä. Vielä paremmin, että se näkyy tuo kalteuvuus. Eli tuolla on tuo, näkyykö se tuo radioaallon vaikutus, semmoinen niin kuin piikki tuossa käyrässä, ja sitten on tuo kalteva osa, edustaa sitten tuota massakeskuksen vaikutusta. Ja sitten mennään sitten näihin gravitaatio- ja inertiavuorovaikutuksiin. Niin, eli tässä tarkastellaan sitten erityisesti gravitaatio- ja inertiatyyppistä vuorovaikutusta elektronissa. Kuvassa näkyy, miten kvanttiaalot saapuvat elektronin universumista ja poistuvat sinne takaisin muodostettuun elektronisen aaltorakenteen. Kuvassa on esitetty myös virtuaalinen gravitaatiotyyppinen voima G, joka ikään kuin työntää kvanttiaaltoja universumista elektroniin. Elektronin sisällä syntyy näin sähköinen voima Fe, joka muuttuu takaisin gravitaatiovoimaksi Fg kvanttiaaltojen poistuttua elektronista takaisin universumiin. No, energian säilyminen edellyttää, että voimat Fg ja Fe tekevät yhtä suuren työn. Oletetaan nyt, että kvanttiaalot kiertävät R-sateisen universumin ympäri ja että elektronin säde on Re. Pistetäänpäs tuota vähän. Mä käyn katsomassa niitä yhteydeltä tuolla. Palataan tuohon kuvaan kohta takaisin. Mutta tuon lausekkeet. No, lausekkeet 1 ja 2. Eli siis tästä voimien yhtä suuresta töiden yhtä suuresta seuraa se, että 4 pi Re kertaa Fe on 2 pi R kertaa Fg. Ja tästä seuraa edelleen, että sähköisen voiman Fe ja gravitaatiovoiman Fg suhde elektronilla on 2 pi R kautta 4 pi Re. No, mä en ole tuota supistanut noita pi-kertoimia pois, enkä muutenkaan. Tässä näkyy, että miten se tuo voimien suhde syntyy niin kuin geometrisena suhteena. Eli siinä on tuo, tärkeänä on tuo universumin säde ja toisaalta sitten elektronin säde. Eli siinä on hyvin suuri pituus ja hyvin pieni pituus. Ja tästä tietysti seuraa se, että tuo
tuo sähköisen voiman ja gravitaation voiman suhde täytyy olla hyvin suuri luku. Ja kyseistä suhdetta sen kokeellisesta määrittämästä olen tarkastellut enemmän muissa kirjoituksissa, mutta palaan kyllä tässäkin esitelmässä vielä tuon suhteen määrittämiseen. Meillä kuitenkin on tässä nyt aikaa aika paljon. Mutta pistetään, mennäänpä takaisin tuonne kuvaan. Eli elektroni on siellä maapallon yläpuolella jossakin. Ja no niin, mutta miten sitten selitetään esimerkiksi maan aiheuttaman gravitaatiovoiman synty kuvan elektroonia? Kun aaltoaallot lähtevät maan pinnalta, ne etenevät väliaineessa, jonka tiheys pienenee asteittain korkeuden h kasvaessa. Tiheyden korkeusyppuutta kuvaa gravitaatiopotentiaali g kertaa m kautta h. Ja, eli siis m on massakeskuksen massa ja h on tietysti korkeus sieltä keskipisteestä ja g oli gravitaatiovakio. Eli tämä tuttu gravitaatiopotentiaali lauseke. No, sama johtopäätöstä tukee myös periaate 2 edellä. Jos massakeskukset ovat syntyneet avaruuden väliaineesta, on johdonmukaista, että avaruuden tiheys on suurimmillaan massakeskuksissa ja niiden läheisyydessä. Näin ollen maasta lähtevien kvanttiaaltojen nopeus kasvaa, eli ne ovat kiihtyvässä liikkeessä. Kun nuo kiihtyvässä liiketilassa olevat kvanttiaaltot kohtaavat esimerkiksi ilmakehässä olevan elektronin, niin kvanttiaaltojen ja elektronin välillä syntyy samantapainen tilanne kuin Faradayn. Kompensoidakseen syntyneen epätasapainon in- ja out-aaltojen taajuuksissa elektroni lähtee kierimään kohti maata maan vetovoimalle ominaisella kiihtyvyydellä g, jonka likiarvo on noin 9,8 metriä sekunti toiseen lähellä maanpintaa. No vastaavasti, jos yritämme pakottaa alun perin paikallaan olevaa kappaletta liikkeeseen, niin kappaleen hiukkasten ja ympäristössä etenevien kvanttiaaltojen välillä syntyy vuorovaikutus, jota kutsumme inertiaalivoimaksi. Eli tässä inertiaalivoiman tapauksessa tietysti, kun kappaletta liikutetaan siellä kvanttiaaltojen keskellä, niin silloinhan ne kvanttiaalot kohtaavat tämän kappaleen joko kiihtyvässä liikkeessä tai hidastuvassa liikkeessä suunnasta riippuen. Ja tästä syntyy sitten tämä inertiaalivoima. No, mä nyt sitten tässä vaiheessa tästä gravitaatiovoimasta esitä sitten sen enempää yksityiskohtia. Siihen löytyy kyllä matemaattistakin analyysiä, mutta se on sen verran pitkä, että siinä menisi varmaan koko ilta, jos sitä ruvettaisiin käymään läpi. Mutta tämä on niin kuin tämmöinen sanallinen kuvaus. Mutta sitten, ennen kuin mennään eteenpäin, niin on perusteltua tehdä oletus, että elektronin lisäksi myös atomien ytimien hiukkaset, eli protonit ja neutronit, ovat aaltorakenteisia, joskin selkeästi tiheämmin pakkautuneita kuin niitä oleellisesti pienenergiaisempi elektroni. Mä olen tuossa joskus pari vuotta sitten tehnyt yhden tämmöisen skenaariodokumentin näistä ytimen hiukkasista. Katsotaan, keritään me tässä sitten tämän keskusteluosuuden aikana ehkä katsomaan sitten, mitä se näyttää. Se on yksi näkemysasia ja saattaa olla, että parempiakin esityksiä aiheesta löytyy, mutta oleistahan siinä kuitenkin, että myöskin ytimen hiukkaset on oletettu aaltorakenteisiksi, mutta koska ne ovat selvästi suurimassaisempia, suuri energiaisempia kuin elektroni, niin silloin niiden pakkaustiheistä täytyy olla hyvin suuri verrattuna elektrooniin. Muuten ei voisi selittää esimerkiksi protonin ja elektronin massojen eroa, joka on noin 1800 kertainen. No sitten yksi asia. Tässä tullaan myöskin sitten palataan pikkusen myöskin tuohon sähköisen voiman gravitaatiovoiman suhteeseen, mutta mennäänpäs tuonne vähän eteenpäin. Otan yhden kuvan. Joo, tästä mä en ole kovin paljon muiden kanssa keskustellut, mutta tämä on nyt mun oma näkemykseni. Eli
voidaan sitten vaikka siinä keskusteluosuudessa palata ehkä tähänkin enemmän, niin tässä olen sijoittanut tuon aaltorakenteisen, kuvitellun aaltorakenteisen elektronin tuonne DU-malliin, eli sinne DU-pallon niin kuin neljäpinnalle. No, tuossa tuo pinta nyt on piirretty aika paksuksi käytännössä, että mä saan sen elektronin siihen näkyviin. Mutta nyt tässä on, nyt kun ajatellaan tuollaista häiriötä tilaa, missä elektroni olisi, niin nämä kvanttiauthan saapuvat kaikkialta ympäristöstä samanarvoisesti sinne elektroniin, siis joka puolelta. Tuollahan on pallomainen rakenne tämä elektroni, eli kvanttiaut tulevat sinne silloin, jos ei mitään häiriötä ole, niin ne tulevat sinne joka suunnasta samalla tavalla. Eli niin kuin tämän elektronin kannalta silloin ne näyttäisivät tulevan ikään kuin neljännestä ulottuvaisuudesta, koska ei ole mitään semmoista siis suositumpaa suuntaa, ellei ole jotain häiriötilannetta esimerkiksi isoa massakeskusta lähellä tai sitten joku sähkömagneettinen aalto voi toimia myöskin häiriönä. Eli se pistää sen elektronin liikkeelle. Niin kuvitellaan, että on tämmöinen häiriötön tilanne. Ja nyt sitten kun ne kvanttiaalot ovat sieltä neljännestä ulottuvaisuudesta tulleet sinne elektroniin, ne muodostaa sen elektronin aaltorakenteen ja sitten ne poistuu takaisin neljänteen ulottuvaisuuteen. Kiertävät sitten tämän DU-universumin ympäri ja tuossa tuo universumin säde on R4. Ja katsotaanpas näitä, palataan nyt tähän sähköisen voiman ja gravitaatiovoiman suhteisiin. Niin. Näkyykö se hyvin siellä? Sitä tuo. Noin. No niin. Ja olen tässä nyt käyttänyt elektronin säteelle likiarvoa 6 kertaa 10 potenssiin miinus 15 metriä. Ja olen saanut sen suoraan VSM-mallista ilman mitään parametrien säätöjä. Ja sitten vastaavasti tuo universumin säde R4, niin silloin käyttänyt tuota likiarvoa 1,3 kertaa 10 potenssiin 26 metriä. Ja sitä on käytetty muussa suuntaan tuomon käyttäen tuota likiarvoa niin omassa tekissään. Muistaakseni siinä oli vielä 1,32, mutta olen tässä nyt käyttänyt vain yhtä desimaalia. No niin. No sitten, eli siis teoreettisesti mä voisin laskea tälle sähköisen voiman ja gravitaatiovoiman suhteelle estimaatin 1,1 kertaa 10 potenssiin 40, ja nimenomaan tässä kuvitteessa DU-avaruudessa. Ja nyt sitten, tässä on mielenkiintoista, täällä on joskus aikaisemmissa tutkimuksissa niin mä ajattelin kokeellisesti estimaatin tuolle sähköisen voiman gravitaatiovoiman suhteelle ja sain estimaatiksi 1,2 kertaa 10 potenssiin 40. Ja nyt tietysti kun tämä on mitattu, niin siihen arvoon, niin siihen liittyy tietysti se mittausepävarmuus. Ja noin karkeasti sanoisin, että se mittausepävarmuus on noin ±10% tässä tapauksessa. Ja niin kuin tuossa sanotaankin, että mitattu pyöteisessä ilon troposfäärissä Pohjois-Suomessa 84-89. No, se mittaus, tässä mittauksessa käytettiin mikroaaltoja, joiden taajuus oli 7 GHz, ja mikroaallot etenivät pitkin silloisen postilentilaitoksen rajolinkkiketjuja, ja se kahden paikkakunnan välillä, eli Muhos, Sodankylä, etäisyys on noin 400 kilometriä, eli ne aallot etenivät sillä noin 100 metrin korkeudella sitten maan pinnasta siellä troposfäärin alaosassa, ja siinä oli 8 radiolinkkijännettä, joiden keskimääräinen pituus oli 50 kilometriä, ja sitten tulee se 400 kilometriä. Ja nyt tässä idea on se, että kun mikroaallot etenevät tuossa säilymästä johtuvassa pyörteisessä ilmakehässä, niin ne mikroaallot
taipuilee sille edestakaisin näissä pyörteissä. Eli siinä tapahtuu taittumisilmiöitä, koska se ilmakehä ei ole homogeeninen, vaan sen taitekerroin vaihtelee siellä pyörteiden sisällä ja pyörteiden ympärillä. Ja näin ollen se mikroaallon kulkeva geometrinen matka kasvaa, samoin myöskin kulkuaika. Ja nyt ajatuksena on ollut minulla se, että tuo mikroaallon taittumisen aiheuttaa nimenomaan elektronin sähköinen voima. Ja nämä elektronit, tämä on niitä elektroneja, jotka sijaitsevat ilmakehän atomeissa, eli pääsääntöisesti typpiatomeissa ja amppiatomeissa. Ja näin ollen, kun se kiertää siellä elektronin spinin ympäri, niin siinä syntyy viivettä, eli noin 10-20 sekuntia jokaisessa spinissä tulee sitä viivettä. Ja siis mitä enemmän on matkalla elektronia, sen enemmän tämä kulkuaika sitten pitenee. Ja nyt sitten mittaamalla näitä kulkuaikavaihteluita siellä radioliikkeen toisessa päässä, tässä tapauksessa siellä Sodankylässä, niin saatiin niin kuin tietoa siitä sähköisen voiman suuruudesta. Ja no, se on ihan oma suorituksessa sitä, mitä minä olen laskenut, ja tuon sähköisen voiman ja gravitaatiovoiman suhteen, mutta siis niin kuin periaate, että se on mikroaallolla mitattu, ja aika pitkäänkin tein niitä mittauksia. Tosin silloin, kun mä tein näitä mittauksia, niin alunperinhan tässä ei lähdetty tutkimaan suinkaan sähköisen voiman ja gravitaatiovoiman suhdetta, vaan tarkoitus oli ihan niin maanläheinen, että oli tarkoitus tutkia silloisen postiliikennelaitoksen radiolinkkien soveltumuutta digitaalisten verkkojen synkronointiin. Ja jos tulee kulkuaikavaihteluita paljon ajallisesti, niin silloin tietysti se heikentää sitä synkronointia. Ja sen takia näitä mittauksia tehtiin. Niitä tehtiin myöskin kaapeliverkossa, mutta ilman muuta nämä radiolinkillä tehdyt mittaukset olivat paljon mielenkiintoisempia. Siellä tuli sellaisia ilmiöitä, mihin en ollut varautunut, että näin sitten vasta mittaustuloksista. Nimenomaan tämän vuorokausitason kulkuaikavaihteluita. Ja ne selvästi korreloi niin kuin sääilmiöiden kanssa, että silloin kun oli maanpinnan lähellä tämmöinen inversiokerros, eli lämpimän ilman alapuolella oli kylmää ilmaa, niin siinä syntyi semmoisia hyvin voimakasta pyörteilyä, ja sitten se pyörteily aiheutti sitten sitä radiosäteen taipumista edestakaisin, ja sitten sitä kautta sitten geometrinen matka ja kulkuaika piteni. Eli saatiin tietyllä tavalla tämmöinen. Siitä minä sitten päätin, että jos mä sopivasti laskin, niin mä ehkä pystyn tuosta määrittämään sen sähköisen voiman ja gravitaatiovoiman suhteen tästä kokeellisesta materiaalista. Ja nyt mä en ole tosiaan tehnyt tässä mitään parametrien säätöjä. En tuon teoreettisen estimaatin, eli 1,10-40 suhteen, enkä tuo kokeellisen estimaatin suhteen. Että pyöristysvirheitä tietysti on, että kun olen joutunut pyöristämään muun muassa tuo 1,2, niin se itse asiassa tarkasti oli silloin, kun mä laskin sen paperilla, niistä tuli 1,16, mutta mä pyöristin sen sitten ylöspäin, koska ilman muuta tuommoiseen mittaukseen sisältyy mittausepävarmuutta. No sitten, joo, ei mitään hätä. Joo, niin voitaisiin nyt sitten mennä tässä eteenpäin. Katsotaan tähän tämmöiseen vertailutaulukkoon, missä verrataan tätä aaltohiukkasen maailmaa tämmöiseen diskreettiin pisteen maailmaan. Ja tässä on, no tämä on jollain tavalla nyt ehkä niin kuin sieltä tämän minun viitekehyksen näkökulmasta katsottu, mutta toisaalta olen tutkinut tätä diskreettiin hiukkasen maailmaa sieltä 70-luvun alusta alkaen, eli sieltä kun aloin fysiikkaa ja sähkömagnetiikkaa opiskelemaan. Että tässä nyt kuitenkin on yli 40 vuoden kokemus tästä
tästä Riskegrenin hiukkasen maailmasta ja tätä aaltorakenteisen hiukkasen maailmaa olen tutkinut noin 9 vuotta. Ja tuossa nyt muutamia kohtia. Ja tuo ensimmäinen kohta on avaruuden väliaine, ja nyt sitten olen tuosta Riskegrenin hiukkasta käyttänyt vain lyhennettä piste, ja aaltohiukkasesta aalto. No sitten tuo avaruuden väliaine, niin piste. Avaruuden väliaineeksi on alun perin oletettu tyhjiö. Poikkeuksena ovat pimeä aine ja pimeä energia, joiden alkuperä ei tunneta. Higgsin kentän konsepti saattaa avata uusia näkymiä avaruuden mahdolliseen väliaineeseen. No sitten aalto. Avaruuden perustavanlaatuisesti väliaineeseksi on oletettu eetteri, eli avaruus ei ole niin sanottu tyhjä. Eetteri aaltoliikkeiden tarjoaa keinon antaa selitystä pimeälle aineelle ja pimeälle energialle. No sitten kakkoskohta, valonnopeus, piste. Valonnopeus on postuloitu fysikaaliseksi vakioksi. Aalto, valonnopeus, se riippuu eetterin paikallisesta tiheydestä. Gravitaatiopotentiaalia voidaan käyttää yhtenä eetterin tiheyden mittana. Sitten kohta 3, alkeishiukkaset, piste. Alkeishiukkasten substanssi eli rakennusainetta ei ole määritelty, eli se on tuntematon. Aalto, alkeishiukkaset ovat eetterin luomia aaltorakenteita. Kohta 4, energia. Energian alkuperä ei ole selkeästi, niin siis piste tapauksessa, energian alkuperä ei ole selkeästi määritelty. Higgsin konsepti saattaa tarjota jotain apua, kysymysmerkki. Aalto. Energia on eetterin kyky synnyttää aaltoliikettä ja alkeishiukkasia. Ja sitten massa. 5 kohta massa. Piste. Massa on eräs energian muoto, eli E on mc toiseen. Hiukkasfysiikassa Higgsin bosonin oletetaan välittävän massan Higgsin kentästä hiukkasille. Aalto. Hiukkasen massa kuvaa hiukkasen kykyä siepata vapaata energiaa avaruuden eetteristä, eli E on mc toiseen tässäkin. Sitten kohta 6. Varaus, spin, kentät, aallot. Eli tässä nyt on monta asiaa. Piste. Ei selitä alkeishiukkasten varauksen ja spinin alkuperää ja miten hiukkaset synnyttävät sähkömagneettisia gravitaatiotyyppisiä kenttiä ja aaltoja. Aalto selittää mekanismin, joka synnyttää alkeishiukkasille varauksen, massan ja spinin ja miten sähkömagneettiset ja gravitaatiotyyppiset kentät ja aallot syntyvät. Sitten kohta 7. Kentän määritelmä. Piste. Kentät ovat enemmän abstrakteja ja matemaattisia käsitteitä kuin määriteltyjä fysikaalisia suureita, vaikka voimmekin mitata kenttiä sähkömagneettisten ja gravitaatiotyyppisten vuorovaikutusten kautta. Ja aalto. Kenttä määritellään eetterin tiheyden gradienttina. Tämä määritelmä pätee sekä sähköisille että gravitaatiotyyppisille kentille. Eli tuo gradientti tarkoittaa sitä, että kuinka paljon tuo tiheys muuttuu pituusyksikköä kohti, kun edetään siellä väliaineessa. Ja sitten tämä tulee kohta 8. Tätä tulee muuttua. No niin, siinä tulee kohta 8. Eli gravitaatio kautta inertia. Piste. Gravitaation ja inertian alkuperä on tuntematon. Tämä pätee myös Higgsin mekanismiin. Aalto. Gravitaatio- ja inertiavaikutukset, eli voimat, hiukkasissa selittyvät vuorovaikutuksina hiukkasten aaltorakenteen ja muista universumin hiukkasista tulevien aaltojen välillä. Sitten 9. Aalto kautta hiukkanen. Piste. Nojaa aalto hiukkasdualismiin hiukkasten ja fotonien kuvauksessa. Kvanttilomittuminen on ennustettu kvanttiteoriassa ja todennettu kokeellisesti. Aalto. Alkeishiukkaset sisältävät aaltoluonteen jo fyysisessä rakenteessa, mikä mahdollistaa myös kvanttilomittumista tukevan mekanismin. No sitten, kohta 10. Avaruuden kaareus, piste. Avaruuden kaareus on postuloitu yleisessä suhteellisuusteoriassa, että piirrettä on selittämään gravitaatiota.
avaruuden kiihtyvän laajenemisen arvioitu olevan yhteydessä pimeän energiaan. Aalto. Avaruuden kaarikus on seurasta eetterin tiheysgradientista massiivisten kappaleiden lähellä, mikä puolestaan johtaa gravitaatiovuorovaikutuksiin hiukkasissa. Avaruuden kiihtyvää laajenemista voidaan tarkastella pimeän aineen ja pimeän energian yhteisvaikutuksena. Tämän viimeisen lauseen perään mä kyllä laittaisin kysymysmerkin, koska tuo avaruuden laajeneminen ja sitten toisaalta miten pimeä aine ja pimeä energia siinä toimii, niin kyllä se on kaikissa viitekehyksissä enemmän tämän kysymysmerkkejä. Että se on parempi kuin ei tässä nyt sano mitään kovin lopullista. Mutta. Sitten on viimeisenä kohtana, ehkä tuommoinen yksi mielenkiintoinen kohta kuitenkin, ajankulku. Piste. Ajankulku riippuu kohtien liike- ja gravitaatiotilasta suhteessa havaitsijaan. Aalto. Aika ja pituus itsessään voidaan määritellä absoluuttiseksi. Kuitenkin atomikellon fyysinen taajuus riippuu sen liike- ja gravitaatiotilasta. Sitten mä otin tuossa vähän ennen kuin mennään vielä keskusteluun, niin noista lähteistä, mitä on käytettävissä. Tietenkin olisi paljon enemmänkin, mutta mä nyt olen tuohon laittanut 6 lähdettä, mitkä on niin kuin ehkä ajankohtaisia niin kuin tämän esitelmän kannalta. Ja ensimmäisenä tuossa on tuo Milo Wolfin kirja, Schrödinger's Universe and the Origin of the Natural Laws. Tämä painos, jota olen lukenut, niin on vuodelta 2008. Saattaa olla, että siitä löytyy uudempikin painos. Ja sitten toisena lähteenä on tämä minun oma äsken mainittu dokumentti, Postulating Ethereum Source Flow, Particles and Many Waves. Ja se oli tosiaan vuotta 2013 ja 39 sivua liitteineen. Ja tuo kirjo tosiaan oli siellä ja pitäisi olla edelleenkin Luonnonfilosofian seuran Facebook-sivulla luettavissa. Se on ollut siellä jo kevästä asti. Ja se on siellä nimellä Ether Postulates 2.pdf. Ja se on tietysti, niin kuin nimestäkin näkee, se on englanninkielinen. Ja mähän olen käyttänyt sitä dokumenttia aika paljon tämän esityksen teossa. Ja siellä käydään paljon semmoisia käsioita läpi, mitä tässä esityksessä nyt en ole toistaiseksi pystynyt käsittelemään. Siellä on paljon enemmän. Koska siellä on niitä liitteitä, niin siellä on pystynyt esittämään paljon semmoisia mielenkiintoisia skenaarioita ja tapauksia. No sitten tässä on 4 lehtiartikkelia, jotka olen lähettänyt muutama vuosi sitten niin Galilean Electrodynamics-lehdelle ja näistä 3 ensimmäistä, eli tuo 3, 4 ja 5, ne on taatusti ilmeisesti painettuna, koska mulla on ne lehdet kotonakin, eli sieltä näen, että ne on siellä painettuna, mutta tuosta lähteestä 6, niin en ole ihan 100 varma, että onko se tullut painettuna ulos, koska mulle nyt ei vähän aikaa lehtien sattuneesta syystä tullut, mutta se on kyllä hyväksytty sinne, mutta oleellista on, tässä on kuitenkin, että nämä lähteet 3-6, niin kyllä ne, niin on itse asiassa, kun noi kaikkikin liittyy, kaikki nämä 6 dokumenttia liittyy tavallaan toisella tähän viitekehykseen, josta tässä olen esitelmää pitänyt, eli tähän autorakenteeseen iukkaseen. Ja tuosta lähteestä 3 ja 4 voisin sanoa, että näissä 2 nimenomaan käsitellään sitä sähkösivuimen ja gravitaatiovoiman kokeellista määrittämistä. Siinä on, noissa 2 on käyty sitä läpi. Tuossa lähteessä 4, niin siellä on enemmän sitä pyöteilyvaikutusta siihen radiossa kulkemaan matkaa, ja eli mistä se aiheutuu ja miten sitä voidaan mallintaa ja miten säilmiöt vaikuttaa siihen kukakavaihteluun. Ja sitten tuo lähde 3, niin siinä on sitten keskitty siihen sähköisen voiman ja gravitaatiovoiman suhteen niin kuin määrittämiseen näistä mittaustuloksista. Eli 2 dokumenttia niin kuin liittyy sillä tavalla kuin toisiinsa. Ja sitten tuo 5. dokumentti, niin Phenomena Wave-based approach, niin se on tämmöinen jonkinnäköinen. Siinä on sähkömagneettien historiaa jonkin verran ja sitten siirrytään myöskin käsittelemään tämän VSM-mallin historiaa, että miten se on syntynyt ja ketkä siihen on vaikuttaneet. Ja
ja sitten joitakin omia näkemyksiäkin sitten jo siinä. Sitten, ja sitten tuossa päätteessä 6, niin siinä jo sovellan sitten näitä periaatteita, mitä olen tässä oppinut aikaisemmin. Eli Exploring Web-based Electromagnetism. Ja mutta ennen kuin mennään, mä voisin tuossa vielä ennen kuin mennään keskusteluun, niin tätä esitelmää tehdessä, niin tässä syksyn aikana, niin tuli tuommoisia mieleen tuommoisia muutamia luonnonfilosofisia päätelmiä. Mä laitoin niitä 3 tuohon, niitä voisi tietysti enemmänkin olla, mutta minä laitoin nyt 3 niitä. Jos hiukkanen on koostunut jostain aineesta, niin ainetta pitää löytyä myös tuon rajatun hiukkasen ulkopuolelta, muodostaa toisessa, ei välttämättä näkyvänä aineena, mutta vaikka pimeänä aineena. 2. Näkyvä aine on rakenteellisen muodon saanutta pimeää ainetta. 3. Jos aine syntyy kvanttiaaltojen toiminnan kautta, niin silloin kaikki aine on kvanttiainetta, eli aineella on aina kvanttiluonne. Tätä kvanttiaineaihettahan käsiteltiin silloin syyskuun seminaarissa täällä luonnonfilosofian seurassa, ja mä olin täällä silloin itsekin paikalla. Ja mä ajattelin, että mä laitan tuon toteamuksen tuohon. Että tässä on nyt sitten se, mitä mä ajattelin niin kuin monologina esittää, että sitten tuossa keskustelun lomassa, niin mä voin katsoa jotakin tuolta noista mun dokumenteista, niin jotain yksityiskohtia, mitkä voisivat olla kiinnostavia. Joo, niin kiitos Tapio tästä selkeästä ja systemaattisesta esityksestä näistä luonnonfilosofian ydinkysymyksistä. Nyt sitten aloitetaan pikkuhiljaa keskustelu. Meillähän on runsaasti aikaa siinä. Pysyit siinä 45 minuutissa, mutta sitten näillä viitteillä vähän pidensit. Joo. On aika tarkkaan nyt se 45. Pyytäisin sitten kysyjä, kun en kaikkia tunne, ja ihmiset ei täällä kaikki varmaan toisiaan tunne, niin sanomaan nimensä sitten, kun kysyy, niin tutustutaan sitten paremmin. Tämä on melkoinen haaste, kun en ole ajatellut itse esittää ainakaan kaikkia kysymyksiä. Että mitenkä päästäisi alkuun? Tämähän on aika abstrakti asia, mutta tuo partikkeli ja aallon dualiteetti, niin sehän on tämmöinen isoin kysymys. Siitä on kirjoitettu kokonaisia paksuja teoksia. Että joo, niin. On jo. Sen mä voisin kyllä sanoa, että silloin 2013 ihan loppuvuodesta, kun mä tein tämän tekstin tai dokumentin Postulating Ethereal Source for Particles and Many Waves, niin se, joka on 39 sivua pitkä, niin mähän lähetin sen silloin aika pian sitten muutamille luonnonfilosofian seuran jäsenille niin kuin katsottavaksi. En osaa sanoa, kuinka tarkkaan itse kukin heistä luki, mutta ainakin jossain määrin muutama henkilö siihen tutustui, ja ainakin joku heistä on tällä paikallakin. Ja mä tein silloin niistä kysymyksistä semmoisen lyhyen listan, vajaa 2 sivua, ja laitan sitten aina kysymyksen perään myöskin sen niin oman vastaukseni, että miten vastasin siihen kysymykseen, kun siellä oli muistakin joku luokka 7 kysymystä, ja eli kysyttiin ihan näitä perustavanlaatuisia asioita liittyen just tähän viitekehykseen, josta olen esitelmää pitänyt. Ja yritin sitten vastata niin parhaan kyynin mukaan. No tosi sitten muutama vuosi aikaa, mutta kyllä mä luulin, että ne kysymykset on edelleen ajankohtaisia. Ja mä en tiedä, aloitteko, että mä näytän teille sitä listaa nyt vai? Että huomaatte, mitä on kysytty aikaisemmin, mitä mä olen vastannut. Että niistäkin voi herätä kysymyksiä. Tässä yleistä puhun, niin muistaakseni sinne Anastopoulos on kirjoittanut tästä semmoisen monografian. Onko sulla mielessä jotain tämmöisiä suhteellisia perusteoksia? Joo, niin siis. Joo, itse asiassa toi
tämä sanoisin, niin mä itse olen, silloin kun mä aloin tutustumaan tähän aiheeseen, niin mähän käytin tuota Milo Wolfin kirjaa, sitten nämä ideat sitten lähti liikkeelle, ja, eli se on tuo Schrödinger's universe and the origin of natural laws, ja se on, vaikka se onkin tiedekirja, niin se on sillä tavalla kohtalaisen populaarilla tavalla kirjoitettu, että siellä on vältetty semmoista matematiikkaa, joka pysäyttäisi lukemisen, että siellä on matematiikkaa, mutta enemmän siellä sitten kuin liitesivuilla, että muutamia lausekkeita siellä tekstissäkin on, mutta että ne ei ole se, niin kuin, niihin ei kukaan tukeudu niihin matemaattisiin esityksiin, että ne voi sivuttaa sitten ja jatkaa sitä lukemista ja näin, että tota, se on yksi tietysti, mitä voi käyttää, ja sitten tietysti kun tuo nyt siellä toivottavasti toi mun kakkoslähteeni on siellä luonnonfilosofian seuraa Facebookissa edelleenkin. Ainakin se oli siellä pari viikkoa sitten, kun mä kävin kurkkaamassa, niin tuo Etherpostulate 2-dokumentti, niin se on oikein pitkä. Siinä on aika paljon. Siinä on siis itse asiassa sitä päätektiä, siinä ei ole kuin vaikka kymmenkunta sivua, mutta sitten siinä on niitä liitteitä. Paljon niissä liitteissä on just näitä sovellutuksia ja erilaisia skenaarioita. Ja on siellä paljon laskelmiakin esitetty ja ihan analyyttisiä lausekkeitakin monissa tapauksissa. Että se olisi tietysti yksi, jos haluaa katsoa, mutta se on tietysti englannin kielinen ja niin kuin nykyään melkein pitää olla. Jos kielijutusta on kiinnostunut, niin melkein on englanniksi kirjoitettava. Että tämä oli oikeastaan erikoista, että mä kirjoitin näinkin pitkän tekstin suomeksi, niin kuin mä olen kirjoittanut useita sivuja. Kunniasta meille. Mutta niin, pysytäänpä tuossa nyt hyvästä puhua tuossa ekassa kirjassa, niin kun aikanaanhan oli tämmöinen käsitys vallalla, että luonnonlait ovat ikuisia ja nyt on tullut tämmöinen dynaaminen lähestymistapa vähän alalle kuin alalle, niin on sanottu, että luonnonlait ei ollut voimassa silloin ihan alkuhetkillä, niin minkälainen käsitys sulla nyt on sitten tästä kysymyksestä, että miten ne sitten muodostuu, että voiko ne tulla kerralla sitten oikealla tavalla voimaan, jos ei ne ollut voimassa? No joo, tämä on mielenkiintoinen asia. Tässä on tietysti ehkä pari, tai voitaisiin erottaa tämä kokeellinen puoli ja sitten se, että miten selitetään nämä koetulokset, että koetuloksessa havaitaan tietyt ilmiöt, niin kuin nämä gravitaatioilmiöt ja samoin niin kuin nämä sähkömagneettiset ilmiöt on havaittu jo 1800-luvulla aika pitkälle, eli muun muassa tämä Faradayn induktiokin, mutta että mikä se mekanismi on, mikä ne sitten niin kuin viime kädessä synnyttää, niin se on aina se mielenkiintoinen, että gravitaatiohan on tämmöinen mysteeri ollut itse asiassa koko ajan, niin kauan kuin siitä gravitaatiosta on puhuttu, niin matemaattisesti kyllä on kuvattu ja on kokeellista tietoa, että kun on tietynlainen massiivinen kappale, niin se vetää sitten näitä sen lähellä olevia muita kappaleita jollakin voimalla ja siinä on sitten pystytty johtamaan ihan laskukaavakin sille voimalle. Mutta että mistä se itse gravitaatioilmiö, mikä on se mekanismi ja nimenomaan siis mikä se on, koska se pitää tietenkin olla sillä aineessa se mekanismi jollain tavalla mukana. Eli niissä hiukkasissa, että mikä ne hiukkaset saa niin kuin käyttäytymään tällä tavalla, että esimerkiksi elektroniikka on maanpinnan lähellä, niin se lähtee sitä maata kohti kulkemaan. Että mistä se voima niin kuin syntyy. Ja nyt tässä tietysti tässä mun viitekehyksessä, niin tässä on se mekanismi tulkittu sillä tavalla, että tämä elektronin aaltorakenne sitten vuorovaikuttaa näiden sinne elektronin tulevien kvanttiaaltojen kanssa. Ja silloin kun nuo kvanttiaalot tulevat sinne niin kuin kiihtyvässä liikkeessä, eli niiden nopeus kasvaa silloin kun ne ohittaa sen elektronin, niin silloin se elektroni näkee semmoisena vähän niin kuin sähkömagneettisen aaltona sen aaltorintaman. Eli kun se on kiihtyvässä liikkeessä, niin se lähtee sitten sinne vastaan kiihtymään se elektroni. Ja sama tietysti muutkin hiukkaset. Tämä elektronit on esimerkki. Tämä aaltorakennehan nyt, mitä mä esitin, niin se on elektronille esitetty. Että näille muille hiukkasille mä en ole sitten
yksityiskohtaisempia, että olen yhdessä dokumentissa muutama vuosi sitten niin vähän skenaariot esittänyt, että minkälainen voisi olla protonirakenteelta ja minkälainen neutroni. Mutta että siinä on se oleellista se autorakenne kuitenkin. Ja ne kvanttiaalot on se, ne, jotka sitä energiaa pumppaavat sinne, ja sitten toisaalta ne kvanttiaalojen kautta sitä energiaa myöskin sitten poistuu sinne ympäristöön, ja sitten vuorovaikutussa syntyy sitten näiden kvanttiaaltojen kautta. Sehän on hyvä, että meidän mysteerien olemassaolo. Eikö se Newtonkin ollut sitä mieltä, että kaava vaikuttaa hyvältä, mutta ei hänellä ole aavistustakaan, mistä se gravitaatio tulee, pitääkö paikkaa? Joo, ja nyt tietysti se, että aina kun laskee viitekehyksessä, niin kartta tarkastellaan tietysti aika paljon sen viitekehyksen sisällä, että joku, joka tarkastelee viitekehyksen ulkopuolelta, voi sanoa, että eihän se noin voi olla, eihän se noin voi olla, eihän sekä ja se ei ollut sitä mieltä. Ja sitten joku toinen voi esittää sitten joku muun näkemys. Mutta tuosta gravitaatiosta mä en ole oikein kyllä mitään semmoista, niin kuin, semmoista mallia nähnyt, joka olisi jollain tavalla ymmärrettävää, että tietenkin nämä matemaattiset kaavat, se on selväkin, että niitä oli jo Newtonin aikana. Ja samahan on tietysti sähkömagnetiikan puolella ollut nämä Maxwellin yhtälöt. Niitä on käytetty jo 150 vuotta. Joo, no tuolta nyt tämän johdattelevan keskustelun jälkeen Paul Tarvio viittasi, se on sun kysymys. Joo. Okei, oletko tutustunut semmoisen kuin flowing space -teoriaan? No en ainakaan tuolla nimellä, sitä mä en ole varma, että onko mä sitten... Se on siis jo 1700-luvulla ranskalainen Le Sage esitti tämän ajatuksen. Ja mä havainnollistan sitä tällä tavalla, että jos meillä on iso pallo, jonka sisällä me ollaan, ja se pallon pinta on ihan valkoinen, hajasäteilevä valkoinen pinta, niin siellä joka kohdassa siellä pallon sisällä niin kappaleen saa symmetrisesti yhtä paljon fotoneja. Joo. Valovirtaa. Joten se fotonipaine tavallaan on tasainen siellä. Mutta jos siellä on joku esine ja sitten on toinen esine, niin ne luo varjon toisiinsa. Joo. Silloin se estää osan virrasta tänne ja toinen vastaavasti, jolloin siihen väliin syntyy vähemmän energiaa ja siitä syntyy gravitaatio. Eli siis me ei maa vedä puoleensa, vaan meidät paitetaan maata vasten. Joo. Olen... Ja se on hyvin, siitä on aika paljon kirjoituksia, mutta sitä tutkittiin aika paljon silloin 1800-luvulla, mutta sitten tuli tämä Einstein-höpötys ja poliittinen paine, joka eetteriä vastaan, koska se olisi tavallaan eetteri. Siis nyt tässä sun jutussa se oli niin säteily, joka tulee niin siinä pallossa, sehän on valosäteily, fotonisäteily, aivan samalta, että se olisi joku siis Higgsin hiukkanen tai siis energiaa sisältävä aaltosäteily. Joo. Siinä on sitten... Voi miettiä, onko se on hiukkassäteily, sehän toimii kyllä se hiukkassäteilykin ajatuksena, mutta se on ilmeisesti aaltosäteily. Ja sitten nämä ne kietoutuu tai ne ilman, että siinä on ainetta varjostumassa mitä, niin sehän tietysti aiheuttaa seisovia aaltoja ja törmäyksiä ja niin edespäin. Siitä syntyy aine. Joo. Hiukkaset siihen. Joo. Ja sitä on kyllä nyt taas... Internetistä löytyy kyllä ihan siis tällä flowing space -hakusanalla löytyy aika hyviä kirjoituksia. Mä olen silloin, kun mä tutustuin VSM-malliin, niin muutamia, useitakin vuosia sitten, niin tästä varjostusilmiöstä oli viittauksia jossakin kirjoituksissa, jotka liittyy tähän VSM:ään, niin just, että tämmöinen varjostuminen, että joku varjostaa jotakin, niin se voi synnyttää tämmöisen gravitaatiotyyppisen voimavaikutuksen kahden kappaleen välille, mutta mä en muista, millä nimellä se kulki se malli siinä. Mutta että semmoisen ajatuksen kyllä nähnyt joskus ehkä 8 vuotta sitten jossakin dokumentissa. Puhutusti netistä olen lukenut. Sitä sitten nyt tämän yhteydessä sen enempää? En, joo, koska tässä sinänsä tässä... tässä... Sinä, se aika lähellä toi sun juttu loppujen lopuksi voisi olla, että siinähän on aalto eetteri
on aaltoliikettä, joka synnyttää aaltojen törmäilyltään kietoutumista ja resonanssia ja niin poispäin. Joo, tuossa mulla olisi tuossa, me voitaisiin siis nyt, kun tässä aika on, niin katsoa joitakin näitä tämän mun viitekehyksen soveltuksia. Mähän mainitsin tuolla muassa tuon kvanttilomittumisen ja me jo mainitsin myöskin sitä Higgsin hiukkasesta ja ajattelin, että voisiko käydä katsomassa. Mä katsotaan, saanko mä tuolta hetkinen, se sitä nyt tekee. Sulli ehkä katsotaan se nyt tähän talleen. Mä katson nyt, että löydätkö mä täältä hetkinen. Missä tulossa, mutta... Joo. Meneeköhän tää nyt hetkinen? Mikäs tää meni? Joo, eti rauhassa. Joo. Talleen puheenvuoron jälkeen me päästiin jo vähän niin kuin asiaan, että on aika tiukka esitys. Ja katsotaan. Kun on mysteereitä tai ongelmia, niin ainakin taiteessa ja arkkitehtuurissa esitetään ihan käänteinen. Tämä on joku muu. Käänteisgravitaatio. Minulta on hävisi koko dokumentti. Päinvastainen. Pulssi gravitation, siltä se löytyy myös semmoisia, silläkin hakunnan on. Joo, minulta hävisi koko dokumentti. Tämähän on Viinin piirissä niin kuin esitelty ja keskusteltu aina silloin tällöin tätä juttua, mutta nyt se isketään. Ei tämä näin joku ihan. Asia nytkin. Nyt minulta hävisi koko sen mun dokumentti. No, otetaan kommenttia sillä välin, kun etsitään tietokoneelta. Joo. Ja sun nimi oli tämän? Joukko Römpötti. Palaan tähän äärimmäisen mielenkiintoiseen juttuun. Mulla on oma leima ojassa sikä, että minä koulupoikana kehitin aivan idea. Eli lähtee siitä, että jos meillä on kappaleita varuudessa, niiden väliin muodostuu tyhjentymään, eli varjo. Joo. Se on ihan selvä asia. Ja se käyttäytyy vieläpä niin, että se on verrallinen eteenpäin 4. Joo, niin tekee. Ja tämä on mielestäni tavallaan mielenkiintoista ja ihmettelen suuresti, että ei siitä enempää kuulla. Joo, se on matemaattisesti ihan niin kuin se on. Se toimii täysin. Joo, se on. Joo. Se on hyvä kysyä, että miksi joku, mikä tahansa voima käyttäytyisi näin selkeän matemaattisesti, kun se toimii tässä yhteydessä. Mielestäni tämä matematiikka puolustaa tätä teoria erittäin vahvasti. No, olikohan siellä Newtonilla mitään tekstiä siitä, että minkä takia se oli justiin 4? Siis 4 tulee suoraan screeniltä siitä, että... Niin, mutta sullahan se tulee, se on ihan selvä, mutta oliko se Newtonin aikana mitään yhteyttä tähän? Vai tuliko se vaan niin kuin sattumalta vaikutti hyvältä se kaava ja empiiriä? Se oli tutkimustulos tietysti siitä, että se toimii siinä. Hän teki mittauksia ja totesi tuolta lain alaisuudesta. Niin, mutta ei tiennyt tätä esitystä täksi syyksi. Tietääkseni ei tiennyt. No. Se on laitteen aina paljastanut, mitä ne tiesi. No niin, onko Kulmala päässyt eteenpäin? Joo, mä en löytänyt sitten täältä, mulla on täällä tikulla pitäisi olla usein dokumenttia, mä en päässyt sinne käsiksi, että mä en tiedä mistä ne täältä löytyy nyt sitten. Sillä tikulla pitäisi olla muitakin kuin tämä, mitä mä äsken näytin. Tässä oli vain yksi dokumentti äsken mulla ja joku 17 sivua ja mä kävin ne jo läpi, että mä en tiedä miten täältä löytyy niitä muita nyt sitten, kun tää ei ole mun koneeni, niin miten täältä löytyy näitä muita tiedostoja. Katsotaan nyt. Joo, niin sano sitten, kun olet valmis, niin minä tässä... Katsotaan, löydänkö mä täältä. Se ei voi olla, että mä en nyt löydä näitä. Tarinoin. Tuo Römpötin avaus tästä... Niin kun... Aha, no nyt se löytyy. No niin, palataan nyt sinne. Joo, juu, oli ihan sormiongelmia, kun jokainen kone on vähän erilainen. Joo. Niin mä katson tuolta mennäänpäs... katsomaan toista dokumenttia. Siis mennään nyt katsomaan sitä, mitä mä tuossa mainostin, kun mä vaan löydän sen täältä, mikä se nyt joutuu tuohon. No. Ei nyt. Ei.
Joo, mä en saa täältä nyt näkyviin enempää noita dokumentteja, sillä pitäisi olla paljon niitä. Mä en ole käyttänyt tätä konetta, niin ei nyt löydy. Mitä sä nyt löydät? Aha, no nyt löytyy. Nyt löytyy. No nyt päästään. Niin, kato, kun täällä on niin paljon tavaraa. No, pitää niin osata klikata oikeasta kohtaa. Juu. No tämä on se, mikä on siellä luonnonfilosofisen seuran Facebook-sivulla. Ja tätä dokumenttia on aika paljon tässä äsken käytiin, mutta en mä tätä sitten kuin joitakin kuvia. Täällä on, mä ajattelin, että voitaisiin katsoa jotakin täältä. Semmoista, mitä äsken mä mainitsin, muussa se kvanttilomittuminen ja eli miten sitä voitaisiin tämän mun viitekehyksen avulla selittää sitä kvanttilomittumista. Siis sehän on aikoinaan ennustettu teoreettisesti se kvanttilomittuminen kvanttimekaniikassa. Mäkin en ihan tarkkaan tiedä, että mikä saa sen ennusteen syntymään, että mikä oli se sanotaan se syy, mikä sai silloiset tutkijat epäilemään, että tämmöinen kvanttilomittuminen täytyy tapahtua. Ja että semmoinen mekanismi on olemassa. Se vaan, että se mekanismi, että miten se syntyy sitten se kvanttilomittuminen, mikä se mekanismi on niin kuin fyysisesti, niin sehän on toinen asia sitten. Ja, mutta että semmoinen ilmiö on, että kun kaksi hiukkasta jollakin etäisyydellä toisistaan, se etäisyys voi olla aika isokin, niin kun toinen muuttaa kvanttitilaansa, niin toinen näkee sen kvanttitilan muutoksen. Ja vielä jopa niin, että se tieto tästä muutoksesta saattaa siirtyä jopa yli valon nopeudella, mikä on sinänsä mielenkiintoinen asia. Ja periaatteessa samanaikaisesti. Niin, eli käytännössä samanaikaisesti, joo. Eli siinä mielessä se on toisaalta niin kuin sitä vastaan, että kun Einsteinin kumppanit oli sitä mieltä, että mikä ei voi edetä valoa nopeammin, mutta tämä varmasti päteekin, jos puhutaan tämmöistä perinteistä informaation siirrosta, että me lähdetään informaatiota siirtämään paikasta A paikkaan B, niin kyllä siinä varmasti se valonnopeus on silloin käytännössä rajoite, millä sitä informaatiota voidaan niin kuin käytännössä siirtää. No, mutta joo, niin Van Flander, joka on paljon monet aurinkon pimennykset mittailu hyvin tarkkaan. Ja kun mitataan gravitaatio, on voimanmuutos, kun kuumenee aurinkon eteen, niin siinä tulee kaksi massaa linjaa, niin gravitaatio nousee siinä kuun ohittaessa tämän aurinkon. Samalla seurataan valoa, valolle tulee sama juttu, tietysti tulee kuoppa siinä valon tulossa. Niin näillä on keskinäinen vaihesiirto. Se gravitaatio tulee hänen mukaansa ainakin 10 potenssiin 10 kertaa nopeammin kuin valo. Joo. No toi on tosi hyvä pointti. Tästähän nyt on ollut. Ja tämä lomittuminen voi johtua just siitä, että se on tämän eetterisäteilyn kytkemä ilmiö jo. Eikä sähkömagneettisen aallon. Joo. Sähkömagneettinen aalto, sehän on ihan makrovehjä verrattuna näihin gravitaatioaaloihin ja tällaisiin. Tässä on nyt uskallettu viimeisinä vuosina jo kasvavassa määrin arvostelemaan Einsteinia suuressa viisaudessaan, niin tämä gravitaation etenemisnopeus on usein keskusteltu aihe. Koska meillä on luennoitsijalla mielipide siitä, että voiko se olla ääretön vai pitääkö se olla rajallinen. Niin siis, tuossa kun vähän esitin tässä tämän oman viitekehyksen antamaan selitystä sille gravitaatiolle, niin siinähän se ilmiö toimii välittömästi, eli siinä ei ole sinänsä mitään viivettä, eli jos joku kappale on jonkun massiivisen kappaleen siinä niin sanotussa gravitaatiokentässä, niin se gravitaatio vaikuttaa koko ajan siinä, ei siinä ole mitään viivettä, siis sillä tavalla, mitä nyt voisi viiveeksi sanoa. Samalla, ei ole samalla tavalla kuin, jos me sitten sähkömagneettinen signaali jossakin tuolla tuonne avaruuteen, niin siinä syntyy sitä viivettä ilman muuta. Mutta
Mutta jos siinä ei ole viivettä, niin eikö se ole silloin vakio, varsinainen vakio juuri tämä? Joo. No tota, paskaton tuota. Joo. Saanko se sitten nopeasti sellaisen ajatuskokeen? Eli jos meillä on annihilaatio, eli aine häviää katoaa jossakin salman nopeasti, niin kuinka nopeasti me huomaamme tämän aineen massan katoamisen tarkkailmalla gravitaation vaihtoehto? Se pitäisi aika nopeasti todeta siis. No niin. Päätä siitä. No nyt. Jos on vaihtoehto. Ja no joo, mä löysin tuota, mä tiesin, että se kuva tulee sieltä, mutta kun se siellä dokumentin loppupuolella, niin tämähän liittyy nyt tuohon kvanttilomittumiseen, ja tota, tämä on nyt mun tekemä skenaario ja ajatus siitä, että miten tuota kvanttilomittumista voisi niin kuin fyysisesti selittää, että mistä se johtuu, ja miten se toimii ja millä nopeudella. Niin tota, tässä on nyt kaksi hiukkasta, A ja B, ja ne voi olla elektroneja tai ehkä vähän isompiakin hiukkasia, mutta sanotaan nyt vaikka elektroneja, se ei ole niin oleellista. Mutta oletetaan kuitenkin, että niiden välillä kulkee nuo kvanttiaalot, eli tässä on ne seisovat aallot näiden kahden hiukkasen välillä, ja sitten sen lisäksi niin esiintyy tuo de Broglie-aalto, ja tota, sehän oli siellä mun esityksen alkupuolella, niin jo siellä kuvassa näytin, että siellä semmoinen on, mutta mä en ruvennut kertomaan, että mitä merkitys sillä de Broglie-aallolla voisi tässä olla, ja nyt tota, samanaikaisesti kun syntyy tuossa seisovat aallot näiden kvanttiaaltojen avulla tuohon kahden hiukkasen välille, niin siinä syntyisi myöskin tuo de Broglie-aalto, joka on kyllä hyvin tuommoinen pitkäaaltoinen sitten tuo de Broglie-aalto, eli koska sehän on se kvanttivakio jaettuna tulolla m kertaa v, ja tota, varsinkin jos v on hyvin pieni, niin silloinhan tuo aallon pituus kasvaa melkoisen mahtavaksi, ja eli voi mennä sinne periaatteessa vakavaruuden toisen reunalle asti se aallon pituus. Ja tota, nyt mä en ole niitä kaavoja johtanut, mutta tota, olikohan tässä jotain lähdettä. Mutta joka tapauksessa oli yksi lähde, mitä mä lueskelin tässä asiayhteydessä, ja se oli muiden kirjoittama juttu, niin he esittivät semmoisen skenaarion, että tota, tämä de Broglie-aalto, niin se etenee nopeudella, joka on valonopeus C toiseen jaettuna nopeudella V, joka, ja V on sen niin kuin hiukkasen oma tota, nopeus, ja joka voi olla aika pieni sitten, ja varmasti jonkin pieni verrattuna valonopeuteen. Niin tarkoittaa sitä, että jos hiukkanen liikkuu valonopeudella, niin silloin de Broglie-aallon pituus etenisi myöskin valonopeudella, mutta jos se hiukkanen liikkuu hyvin hitaasti ja jopa paikallaan, niin silloin tämä de Broglie-aalto etenee siis yli valonopeudella ja reilusti, ja varsinkin jos se on paikalla oleva, eli se V on nolla, niin silloin tarkoittaa sitä, että se de Broglie-aalto siirtyy ikään kuin välittömästi paikasta A paikkaan B. Eli voisiko ajatella vain tämmöinen analogia, että meillä on rautakanki, ja rautakangin kummassakin päässä on niin kuin hiukkanen. Ja kun se rautakangin toisessa päässä isketään vaikka näin, vaikka vasaralla, niin se siellä toisessa päässä tapahtuu liikekäytössä samanaikaisesti, tai ainakin melkein samanaikaisesti, ehkä siinä pihviä syntyy, mutta se on kuitenkin hyvin jäykkä se rautakankki. Ja tässä voisi ajatella tavallaan, että tässä kuvassa niin tuo kvanttimekaaninen systeemi, mitä mä oon tässä kuvannut, eli tuo kahden hiukkasen kvanttimekaaninen systeemi, niin se on, niiden välillä on ikään kuin rautakanki. Ja silloin, kun toisen tilan, hiukkasen tila muuttuu, niin se toinen näkee sen tilanmuutoksen välittömästi. Mutta sitten, jos me puhutaan ihan vain sähkömagnetista aalloista, niin niillä on sitten se palonopeuden rajoite, että ne ei kulje sen nopeammin. Teoriassa puhutaan äärettömän pitkästä tämmöisestä
tästä aallon pituudesta, niin tämä rupeaa määritteli kysymys, että onko siis enää aallon. Niin, siinäpä se. Joo. Mutta tämä nyt on tietysti filosofista sairaattelua verrattuna empiriaan ihanaan maailmaan. Sähän pikaisesti kertoo tuohon rautakantin vertauksen sitä, että meillähän rautahan etenee siinä. Väräilys etenee oikein nopeasti, mutta kuitenkin rajallisesti. Tämä äsken on, mutta että siis se on kuitenkin niin kuin käytössä varsin nopea se. Se niin kuin kuvaa tavallaan sitä ilmiötä, että kun rautakannin toinen pää liikahtaa, niin se toinenkin pää liikahtaa. Että siinä ei synny mitään semmoista niin kuin näkyvää viivettä. Niin, mutta kun rautakannet on aika lyhyitä, niin pystytäänkö tässä mitenkään sanomaan, että se menisi nopeammin kuin valo? Joo, ei tietenkään, joo. Ainakin mun rautakannet on joo. Joo, tämä on vaan tämmöinen metafora tämä rautakannet. Joo, mutta ihan hyvä. Joo. Metafora-ajatteluhan on semmoinen, mikä rikastuttaisi tiedettä, mutta tiedemme, että ei oikein tykkää. Joo, vertauskuvat on vähän semmoisia, että mistä kaikki tykkää. Ja, tästä, silloin kun mä tätä materiaalia tein silloin muutama vuosi sitten, niin mä tuossa myöskin katsoin, että miten tuo energia jakautuu tuolla universumissa. Ja nythän tiedeyhteisössä on paljon sitten tuommoisia arvioita, että niin sanottua näkyvää ainetta olisi noin 5% kaikesta niin kuin energiasta ja sitten pimeää ainetta 25% ja pimeää energia noin 70%. No, sit mä en ole ihan varma, että mihin nämä perustuvat nämä arviot, mutta joka tapauksessa mä itse olen tuommoisen kuvan piirtänyt sitten. Tämä lähtee nyt tästä mun omasta viitekehyksestä sitten tämä kuva. Prosenttiluvut mä oon tuossa vaan lainannut. Niin jos mä ajatellaan näkyvää ainetta, niin jos ajatellaan elektronin tapauksessa, niin näkyvää ainetta edustaa se elektronin niin kuin se aaltokeskiö, koska kaikki nämä vuorovaikutukset, mitä elektroni kokee, niin ne tapahtuu sillä aaltokeskiössä. Ja jos elektroni lähettää joku palokvantin, niin se lähtee sieltä aaltokeskiöstä sitten liikkeelle se kvantti ja silloin voidaan ajatella niin, että se aaltokeskiö on sitä näkyvää ainetta ja sitten nuo kvanttiaallot, niin, jotka sitten etenee siellä hiukkasten välillä, täyttävät käytännössä siis koko avaruuden, niin niissä olisi sitten noin 70% sitä koko universumin energiasta, eli se olisi aaltojen energiana. Ja sitten, mutta kaikki energia ei välttämättä ole siellä aalloissa, vaan sinne jää jonkun jäännösenergia sitten, jota voisi kutsua sitten pimeäksi aineeksi. Semmoinen, joka ei ole aalloissa eikä ole näkyvänä aineena, vaan se on siellä jossakin hiukkasten välillä semmoisena jonkinlaista täyteaineena. Se sisältää energiaa, mutta se on vähän siellä niin kuin piilossa. Ja tuo pimeä energia, jos on kvanttiaaltoja, hän ei suoraan nähdä, vaan nähdään sitten ne vuorovaikutusilmiöt, mitä tapahtuu. Kysymys, mikä on kvanttiaalto, peruskysymys? Mikä on kvanttiaalto? Joo. Joo, siis se on tämmöinen, sitähän voisi käyttää myöskin yhdestä aineaalto, eli englanniksi matter wave, eli semmoinen aalto, jonka hiukkanen synnyttää ja joita hiukkanen vastaanottaa myöskin. Eli juuri sillä tavalla, kun mä esitin siinä alkupuolella esitystä, että sinne hiukkaseen tulee se kvanttiaalto, eli aineaalto. Hiukkas ulkopuolelta se tekee siellä ne kaksi kierrosta ja sitten se tulee ulos sieltä. Ja näin, niin se on. Ja nythän nämä kvanttiaalot, niin nehän on pitkittäisiä aaltoja. Ja jos halutaan sähkömagneettisia aaltoja synnyttää, niin sitten tämä kvanttiaaltoja pitää moduloida poikittaisesti. Ja tämähän tapahtuu esimerkiksi, kun meillä on antenni langassa elektroni, kun sitä kiirrytellään sille edestakaisin näin, niin se sitten lähettää. Ja silloin se elektroni olisi paikallaan, niin se lähettäisi ihan tavallisia kvanttiaaltoja. Mutta sitten kun, eli pitkittäisiä kvanttiaaltoja, mutta sitten kun sitä lähdetään
kirjoittamaan edestakaisin siellä antennilangassa, niin sitten se lähettää näitä poikittaisesti moduloituja kvanttiaaltoja. Eli tavallaan voisi ajatella niin, että jos meillä on kaksi elektronia, niin niiden välillä on tavallaan koko ajan se kvanttiaaltojen muodostama kytkentä. Mutta sitten kun jompaa kumpaa lähdetään kiihdyttämään edestakaisin, niin silloin siihen syntyy se poikittaisesti moduloitu kvanttiaalto ja se toinen elektroni kokee sitten sen sähkömagneettisen induktion, niin sekin alkaa värähdellä siellä. Sitten edestakaisin. Eli siis tavallaan voisi ajatella, että avaruus on koko ajan niin täynnä tämmöisiä potentiaalisia radioaaltoja ja muita sähkömagneettisia aaltoja. Tarvitaan vaan sitten se radiolähetin tai joku muu aparaatti sitten, joka synnyttää sen poikittaisen modulaation niihin kvanttiaaltoihin. Ja silloin ne muut hiukkaset sitten näkee sen poikittaisen, niin näkee sen valoaaltoina tai radioaaltoina riippuen tapauksesta. Anteeksi, onko tämä niin loistava, hieno idea vai onko tämä havaittua todellisuutta? No siis tässä on tietysti se, että siis havaintojahan on tehty jo vuosisatoja ja vuosikymmeniä. Sähkömagnetiikassa on tehty jo 1800-luvulla paljon ja sen jälkeen. Ja nyt on kysymys vasta, miten me mallinnetaan näitä ilmiöitä. Eli miten me selitetään se, että mistä tämä ilmiö johtuu. Että yhteydellähän voidaan tietysti kuvata niitä havaintotuloksia, eli maksimillinen yhteydellä, että miten ne sähkökentät ja magneettikentät suhtautuu toisiinsa. Mutta siitä ei vielä tule niin kuin esille sitä, että mikä sen sähkömagneettisen kentän itse asiassa synnyttää. Mikä on se mekanismi, joka tekee sen. Että mistä se tulee se sähkömagneettinen kenttä esimerkiksi radiolähettimen ja vastaanottimen välillä. Mistä se tulee. Mutta kun että se on siellä ja on kokeesti havaittu ja tietysti ymmärretään, että se liittyy varmasti elektronien liikkeeseen, koska jos meillä on radiolähetin, niin sehän on selväkin, että sinne antennilankaan syönnetään sähkövirtaa edestakaisin pumpataan näin. Ja sitten ne elektronit sieltä sitten lähettää niitä radioaaltoja. Mutta mikä se mekanismi on, että miksi vaikka ne lähtee sinne menemään? Niin, mistä me saadaan ne insinöörit tähän? Niin, joo. Ja insinöörithän liittää tietysti, minäkin olen insinöörinä toiminut vuosikymmeniä, niin meillähän aina riitti se, että me saatiin laitteet toimimaan. No. Ei meidän tarvitse sitten ruveta miettimään sitä, että miten se radioaalto itse asiassa syntyy, kunhan ne laitteet toimii. Joo. Eli kuso kulki niin sanotusti. Niin se on vähän näiden teoreoidenkin toimivuuden kanssa. Remputti puhui siitä gravitaatiokaavan johtamisesta, kun hän oli ollut siellä seikkailun lähellä tätä kysymystä. Ja nyt toinen tunnettu kaava, tämä EU on MC toiseen, niin on vähän samanlainen ongelma kuin italialainen De Bretto aikanaan esitti tämän kaavan, mutta ei sitten ymmärtänyt sitä ilmeisesti halutulla tavalla, niin kuin nämä kriitikot on sanonut. Minä olin yhdessä konferenssissa ja sanoin, että mikäs tämä De Bretto kaava nyt sitten oikein on, niin kaikki sanoi, ai jaa, mielenkiintoista, jaa, tämähän on mielenkiintoista, niin italialaiset nosti kauhean äläkettä. Ei se mitään, että ei De Bretto mitään ole keksinyt ja pettivät niin kuin maamiehensä siinä. Mutta se on kuitenkin sama kaava muodollisesti ja sitten sinähän tuossa alussa luennoitsija esitit sitä, mistä miten se syntyy, se ei ole MC toiseen, niin voisitko vähän valottaa nyt sitten sitä, että luoko se tähän asiaan niin kuin sen ymmärrettävyyden toi sun esityksessä vai, ja minkä takia sitä ei yleensä esitetä sitä johtoa ollenkaan, vaan se palkkautetaan vaan niin kuin Jumalan sanan se kaava paperi. Että onko sen ymmärrys kasvanut tässä sinun tutkimustasi näitä? Joo. Siis mä voin tietysti kertoa omasta historiastani, että mähän teknisessä korkeakoulussa Tampereella olen opiskellut vuonna 70, niin minulla oli kaksi pääainetta. Minulla oli elektroniikka ja fysiikka niin kuin pitkinä pääaineina ja sitten minulla oli mittaustekniikka ja säätötekniikka sitten niin kuin täydentävänä. Ja
yleensä kun luennolla asioita esitettiin, niin opiskeltiin vain sillä tavalla, että pystyt entistä vastaamaan kysymyksiin. Eikä esitetä mitään lisäkysymyksiä, että herra dosentti, että mistä se johtuu. Mutta muistan kyllä tämmöisen kohdan, kun meidän sähkömiehillä oli semmoinen keskeinen aine kuin teoreettinen sähkötekniikka. No. Se on vähän niin kuin papille on raamattu, niin teoreettinen sähkötekniikka oli meille se vähän niin kuin raamattu. Se nimi kertoo jopa, että se on teoreettinen. Ja meille tuli ensimmäistä luentoaan pitämään semmoinen kuin Boris Segerstål. Hän luultavasti dosentina silloin, aika nuori kaveri, ehkä 35-vuotias suurin piirtein siihen aikaan. Ja hän otti sen ensimmäisen luennon sanomalla, että teoreettinen sähkötekniikka on sellainen tekniikan osa-alue, jossa teknologia ja teologia astuvat vahvasti toistensa varpaille. Ja mä olin sitten tietysti, niin kuin me kaikki oltiin nuoria teekkareita, mä otin tämän valmista teekkarihuumoria. Pitkään ajattelin, että mulla meni varmaan 40 vuotta ennen kuin mä tajusin, että kyllä se taisi olla tosissaan se C-kertoo. Se kuulosti vitsiltä, mutta se oli tosissaan siinä asiassa. Että hän oli itsekin sitä mieltä, että se teologia tulee kyllä siinä aika pahasti lähelle, kun puhutaan teoreettisesta sähkötekniikasta. Juuri, että kun ne varaukset on jossakin siellä avaruudessa, niin mistä ne syntyy ja miten ne vaikuttaa sieltä, kun ne vaikuttaa, että mistä se kulumpi voima niiden välille syntyy oikeastaan. Ja mitä se varaus itse asiassa on. Että onko sellainen varausaine olemassa. Ja mitä se varausaine on, jos sitä... No tässähän nyt yritetty tässä minun viitekeksessä niin kuin mallintaa, että se varaus itse asiassa on se aallon amplituudi siellä elektronin sisällä, sen määrää sen varauksen. Ja vielä se polariteettikin, että kummassa vaiheessa se pinaalto sinne tulee, että onko se plusmerkkisenä vai miinusmerkkisenä sinne, kun se tulee sinne. Sen elektronin sisälle, niin sitten tulee se varauksen etumerkki, mutta se amplituudi olisi niin kuin suhtkot vaikki, eli verrannollinen siihen varaukseen ei. Eli toki siinä joku kerro voi sitten olla sen edessä, että se ei ole tässä olleet joku luonnonvaikeasti johdettu kerron, mutta että se olisi kuitenkin se niin kuin siihen eihän alkeisvarauksen ei verrannollinen se amplituudi, ja että se ei ole oleellisesti muutu, että se on aina elektroninen se sama. Että sillä tavalla, että puhutaan, että elektronin tiheys pyhynyt aika vallan vakiona, vaikka muualla siinä ympärillä saattaa se avaruuden tiheys jollain tavalla muuttua, kun siinä taivaankappaleita liikkuu ja milloin mitäkin, meteoriittia ja muuta, niin siinä voi tapahtua muutoksia, mutta se elektroni olisi aina niin kuin, sama niin kuin muillakin hiukkasilla, että varmasti protonilla ja neutronilla on sama tilanne, että se siellä hiukkasen sisällä, niin se rakenne on hyvin, hyvin stabiili, muutenhan ei pysyisi koossa niin hiukkaset. Nehän räjähtäisi taivaan tuuliin, jos siinä ei ole. Sitten ne on tietyllä tavalla niin kuin vakioituja hiukkasia, että siellä syntyy sen stabiili rakenne. Ja siis suhteellisen stabiili. Kyllähän ydinmiekkiä pystytään hajottamaan heille, muuten saataisiin ydinvoimalaitokan toimimaan. Mutta se vaatii sitten tämmöisiä erityistoimenpiteitä, että saadaan ne ytimet hajotettua. Joku aika sitten vaikutti ihan uskomattomalta. Joo. Mutta nämä tietysti voima ja energia ja tämmöiset käsitteet, niin ne on ratkaisevia. Tuomaahan niistä eroista on puhunut, tämä on monta esitelmää ollut, mutta ehkä tämä nyt liittyisi kolmantena tämmöisenä kysymysryhmänä tähän sun alustukseen, että kun nykyään erotetaan siis gravitaatio, mistä on ollut puhetta, sitten liike-energia, liikevoimat, sitten on elektromagneettinen voima, ja sinä nyt olet paljon käsittelyä, sitten on termodynamiikka ja vahva ja heikko ydinvoima. Joo. Ja niistä osa on kenttiä ja osa on sitten jonkinlaisia johdannaisia, tai käsitetään kentiksi. Niin miten tämmöinen erottelu yleensä voidaan tehdä holistisissa maailmankaikkeudessa ja sitten toiseksi, että mihin voimaryhmään tai energiaryhmään sinun tämä teoria nyt sitten lähinnä liittyy, vai onko se kaiken kattava? No joo, siis tässä elektronihan tietysti on, ensinnäkin se on aika, se on pieni energia ja pieni massainen verrattuna protoniin ja neutroniin, mutta se on toisaalta taas fysiikassa tämmöinen tärkeä
pelaaja, että jos ajatellaan sähköpoliittisia ilmiöitä, niin ilman elektroniahan niitä ilmiöitä ei olisi. Elektronihan on, koska se on kevyt, niin sitä on helppo kiihdyttää suuriin nopeuksiin ja pysäyttää se ja kääntää se toiseen suuntaan menemään. Että jos pitäisi jotakin kilon painosta hiukkasta ruveta jossakin antennilangassa liikuttelemaan, niin se voisi olla aika vaikeaa. Että saattaisi olla, että ei syntyisi yhtään radiolähetintä. Mutta että elektroninen keveys on sen etu. Ja mielenkiintoista on se, että vaikka elektroni on pieni massa, niin sen massa on noin 1800 osaa vain protonin ja neutronin massasta, mutta kuitenkin sen varaus, ainakin tähän asti se teoriassa kaikissa on oletettu, että se on se sama E, siis itseisarvoltaan, että etumerkki vaan muuttuu, että se on protonilla sitten plus E ja elektroni tosiaan miinus E. Ja tämä on tietysti mielenkiintoinen kysymys. Mä olen yhdessä dokumentissa ne vähän tarkastuttu, mistä se voisi johtua se syy, että se protonin varaus kuitenkin ulospäin katsottuna, niin se on niin pieni, että miksi vaan se on niin pieni, että voisi kuvitella, että se olisi joku tuhatkertainen suurin piirtein elektroniin nähden, mutta ei se vaan ole havaintojen mukaan minulla on nyt jos dokumenttia tuossa auki, kyllä se tuolta varmaan löytyisi, mutta en tiedä onko se. Mä voisin tuosta Higgsin mekanismista, Higgsin hiukkasta havaittiin joskus siellä Sennissä silloin 6 vuotta sitten muistaakseni. Anteeksi, Mika kysymys tähän äskeiseen, niin. Jos sallitaan. Eikö tämä elektronin varaus liity siis neutronin ja protonin erotuksella? Eli näiden kahden massan ikään kuin erotus esiintyy elektronin? Joo, niin siis yksi varaus. Ensinnäkin yksi malli, millä mä olen huomannut, että paljon kuvataan neutronia, nimenomaan se, että neutroni syntyy sillä tavalla, että protoni ikään kuin sieppaisi siihen ympärille sen elektronin. Eli siinä ulkopuolella olisi semmoinen se elektronin niin kuin rakenne, mutta siellä heti sisällä tulee sitten se protonin rakenne. Ja nyt kun toinen on plusmerkki ja toinen miinusmerkkinen, niin ikään kuin ne varaukset ikään kuin kompensoi toisensa ja se ulospäin se neutroni näyttää nollavaraukselta, kun siellä on plusmerkkinen ja miinusmerkkinen varaus, jotka on yhtä suuria itseisarvoltaan, niin silloin ne kompensoi toisiaan. Mä en ole tarkemmin tiedä, että siitä on käännetty vähän siitä, että miksi varten neutronin massa on pikkusen isompi kuin protoni. Ja tietysti voisi se näinkin selittää, että jos siinä on se elektronin massa vielä mukana siinä ikään kuin protonin massa lisäksi, niin tulee sitten jotain lisää, mutta mä en ole varma, että onko tämä nyt sitten se pätevä selitys ja onko tiedeyhteisö sitä mieltä, että tämä se selittää. Tästä saattaa olla, että tästä on erilaisia selityksiä, että joku selityshän sillä on varmasti yritetty antaa sille protonin ja neutronin massaerolle. Se ei ole suuri, mutta se on kuitenkin olemassa. Mutta että selittyykö se sillä, että kun siellä ikään kuin siinä neutronissa on se vielä se elektroni, niin se jollain tavalla näkyy siellä sitten siinä massassakin, mutta en tiedä, onko tämä mikään hyväksyttävä selitys. Se, että selitykset tulee vähän niin kuin aina ihmisestä ihmiselle. Mutta. Joo, tuosta Higgsin mekanismista, siitä Higgsin posonista, niin. On sitä tekstiäkin, niin mä en ala sitä nyt kokonaan lukemaan, siinä on vissiin yksi A-nelainen suurin piirtein, mutta siis ajatus on kuitenkin tässä, että mä itse niin kuin ajattelen sillä tavalla, että mikä tämä Higgsin posoni itse asiassa on, niin jos se pystyy antamaan hiukkasille, esimerkiksi protoneille ja muille alkeishiukkasille sen massan, niin voisi ajatella näin, että tässä minun viitekehyksessä, niin Higgsin posoni olisi tämmöinen niin kuin kvanttiaaltojen purske tai sitten eetterin tämmöinen voimakas pyörre. Ja kun tämmöinen pyörre syntyy, niin se synnyttää näitä, kun se on voimakas pyörre, niin se synnyttää näitä pieniä hiukkasia sitten ehkä useammankin kerralla. Eli sieltä voi syntyä elektronia ja protonia ja neutronia sitten siinä pyörteessä.
Ja tämä on niin kuin mun ajatukseni, että miten se voisin selittää, että mikä se Higgsin bosoni on. Tietysti nämä hiukkasfyysikot lajittelee sen omalla tavallaan ja miettii, että mitä se, että mikä se Higgsin bosoni on. Ja ehkä sitä välttämättä esitä sen kummempaa mallia, mutta kun että se, että hiukkasfyysikot kun käsittelee, että se on se, mistä ne alkeishiukkaset sen massansa saa. Se, että minkälaisen se rakenteeltaan sitten se Higgsin bosoni, niin vähän muuta siitä tuskin on mitään tarkempaa mallia. Se on vaan, se on jonkinnäköinen olio, jolla on energiaa sillä tavalla, että se pystyy sen energian siirtämään sitten näille protoneille ja muille hiukkasille. Joo, melkoinen mysteeri ja postulaatti sekin varmaan. Täällä oli kerran konferenssi, jossa näytettiin semmoista tilastollista käppyrää tuota Higgsin bosonin löytymisen yhteydestä. Ja siinä oli sitten pieni kuulu siinä kuviossa ja joku sanoi sitten, että tämä on niin sitten osoittaa, että Higgsin bosoneita on olemassa. Ja siinä oli vieressä toinen kuulu ja minä sitten kysyin, no mikä se on toinen kuulu, niin se oli vain tilastollinen häiriö. Se on aika viisas mies, että tietää kumpi on kumpi. Näitähän nyt ei yleensä näitä luonnontieteen uusimpia tuloksia paljon saa kritisoida, mutta pannaan tämä nyt leikin piikkiin sitten. Tuolta meillä alkaa aika pikkuhiljaa täyttämään. Onko sulla siinä vielä joku? Mä voisin ihan väläyttää, kun tuleeko se sieltä. No niin, kun oli puhe noista ytimen hiukasista, niin tämä on siis hyvin skenaariomainen. Mä teen tässä, tämä on tehty näköjään jo vuonna 2015. Eli mä aloittanut siihen otsikoksi Nuclear Particles, Wave-based Approach. Eli miten mä tässä omalla viitekehityksellä niin yritäisin hahmottaa, että millaisia voisi olla protonia ja neutronia. Ja tässä on nyt jonkinnäköistä hahmotusta. Tämä voisi varmasti esittää ihan muullakin tavalla, eikä tämä ole mullakaan vielä mikään yksi ainoa. Ajattelin näin, että siis jos protonin ajatellaan syntyvän kvarkeista, jotkut väittää sitäkin, että on sitä mieltä, että ei kvarkkiakaan ole, mutta oli nyt miten tahansa, niin jonkinnäköisiä rakenteitahan siellä protonin sisällä tietysti on. Ja mä olen sitten ajatellut näin, että toi protoni syntyisi niin kuin tämmöisistä vähän niin kuin elektronin tapaisista pienistä hiukkasista, mutta ne on tämmöisiä niin kuin kiekkomaisia rakenteeltaan, että ei ole pallomaisia, vaan kiekkomaisia ja vähän niin kuin tämmöisiä niin kuin sähkömiehen keloja, jotka sitten kytkeytyy peräkkäin ja kun niissä tavallaan kulkee sitten ikään kuin sähkövirta, niin niiden välillä syntyy vuorovaikutuksen, niin ne vetää toisiaan puolensa, eli ne sitoutuu toisiinsa, niin kuin magneetit tarttuu toisiinsa mutta tämä on tämmöinen yksi analogia ja sitten ei tätä itse protoni olisi sitten semmoinen, että jos ajatellaan, että se muodostuu niin kuin kvarkeista, että siinä olisi yksi kvarkki, toinen kvarkki ja kolmas kvarkki, ja ne muodostaa jonkun tämmöisen rakenteen sillä tavalla, että se on stabiili. Ja jokainen näistä kvarkeista niin kuin, tommoinen kuin rengas, ja se rengas muodostuu sitten näistä elementeistä, jotka ovat sitten peräkkäin siellä. Niitä on sitten n-kappaletta, ja se n voisi olla joku luokkaa 1000 tai vähän isompikin, 2000kin. Niin että saadaan sitten tuommoinen rakenne, ja joka on stabiili. Ja sitten tässä on vielä neutroni sillä tavalla, että tuon protonin ympärille vaan kierähtää, jostakin tulee niin kuoreksi tuommoinen elektroni. Että tämmöisiä ajatuksia mulla on syntynyt, mutta niin kuin sanottu, niin en mä pidä tätä mitenkään lopullisena selityksenä, mutta tässä on kuitenkin se ajatus, että tällä tavalla voisi tämmöisen niin kuin autorakenteisen protoninkin rakentaa. Tämmöisten, joo, kun se on lohdullista, että pitää lopullisena, kun nykyään kaikki muuttuu. Niin joo. Vielä ehkä ihan lyhyesti loppukysymyksenä, niin mainitsit tuon Tuomon dynaamisen universumin siinä yhdessä kohdassa, niin onko riippumaton esimerkki vaan sitten, että halusit palastaa tätä asiaa meille, vaan onko
syvempiä yhteyksiä tähän Tuomon ajatteluun? No, siis mähän aloin tutustua tähän Tuomon Rännimäkylmies-kirjaan jo silloin aika pian, kun se ilmestyi. Tai ainakin mahankin sen ensimmäisen versi, tai sen oman kirjani, niin 2009 joskus jo syksyllä. Tai aika pian sen jälkeen, kun mä olin Milo Popin kirjan, joka koski Viesamalla, niin mahankin sen joskus siinä syyskin paikkeilla. Ja ehkä vähän aikaisemmin, että olin elokuussa ja sitten varmasti marraskuun paikkeilla. Mä olin sen Tuomon kirjan, sen Rännimäkylmies-kirjan. Mä sitten pikkuhiljaa lueskelin sitä ja tutkin ja mietin, että millä tavalla syntyisi synergia tämän VSM-mallin ja DU-mallin välillä, että mitkä ne yhdistävät asiat siinä, että niissä on jotain samaa, niissä on kuitenkin. Ja yksi samanlaisuus on se hiukkasen aaltomalli sinänsä, että DU-mallissa on oletettu myöskin, että hiukkaset on aaltorakenteisia, eli ne ei ole tämmöisiä diskeittejä, niin kuin hiekajyviä, vaan niissä ne muistuu aalloista, nimenomaan seisovista aalloista. Ja sitten olen miettinyt sitä, että kuinka paljon tätä synergiaa löytyy. Ja kyllä sitten minusta on aika yllättävän paljon ja varmasti löytyy enemmänkin, kun alkaa tutkimaan. Ja VSM-mallissahan sinänsä, niin ainakaan Milo Wolf ei ole siis selvästi niin kuin yhden lukkoon sitä, että täsmällisesti, minkä muotoinen se koko VSM on niin kuin täsmällisesti. Että onko se ihan tämmöinen niin kuin hapollinen pallo, vähän niin kuin potkupallo, joka on täynnä ainetta myöskin siellä sisällä, että siellä sisällä ei ole sitä tonttoa, vaan se olisi niin kuin täynnä jotakin ainetta. Tässä DU-mallissahan tavallaan se universumi on ikään kuin se potkupallon kuori vaan. No joo, mutta tämä nyt varmaan keskustelu katalysoituu ja jatkuu. Meillä on keväälläkin sitten näitä aiheeseen liittyviä esityksiä ja Miinin piiri on tuossa vastapäätä tänään sitten ja pikkuhiljaa. Niin ja sitten me annetaan lahjaksi sulle jotain kirjoja sitten, kun vähän myöhemmin meille niitä nyt taida olla esitelmät siellä. Mutta kiitos vaan etukäteen. Voit kiittää etukäteen. Joo, katsotaan mitä tulee ja jos ei tule, niin eihän sinne mitään menetä. Kun puheenjohtaja ei päässyt tänne, niin ne kirjat jäänyt saamatta. Mutta joka tapauksessa nämä oli erittäin merkittävä esitelmä näkemykseni mukaan ja kiittäkää ne siitä taputuksesta.